Okay. Olo lihku buat arpeggi doona. International arpeggi-päivin. Tiislämäi me tehdä muspargu. Tiibajas käsivät ja arpeg puhtaakin olmuslas resurssai. Toivomis jäänässä siis man holkskoulast ennars buurimuhtujun ja väsähusen lafkas. Jag buuris vahtinen kolmat digitala vaktin oftas badanboddui. Vuostospottus muisteli Tuuri Pettersson jätsäs mobbemuistelusa. Nubbi badanboddu lei doddui birra ja dan birra nuorai voi engelska toime ja mugalikedan alla reudedan muutusa ja synapsi chanstemi afkalach aasahit ja hukset laas relationa ohpa ja aasai puuri daavi ja gilvi pustiva gottu ja arvoi. Nuppi badanboddu lähmai badden ja da hihta min nähtä sidui falka. Tas lämai oenhis tjahkegiassu chalilaadussa Facebook-sidus. Ootne mun luoltalan dan birra mi lualkida mi ja mobben lää, muuta tuaima ja dan vaihkuusai. Koskahan vähästön birra muudan fuomasit ja bissit, mutta dan birra luoltalan huivuulat vahtevaks mangparka. Koektum luohpäivä. Kolkmans. Moit ei poddu badju, mutta ei buot oasit shata badjuun. Oasai melda. Mi bitcha oanhis tjahkegiasu min Facebook-sidui. Ja dan maagimus pottus te Erling Roland luodalla bisse han saastamme birra. Mo chaada saastamme sinkuinkällä mobbiuvun ja sinkuinkällä mobben ja vanhemmion. Roland chilga aibs konkreta tjöggai, mo bisse han saastamme vermus chaadaha. Maigalga bargat ja mo plan ja man laakka saasti hoppion källä väsian löövkidämme ja mobbema ja källä löövkidan ja mobben ääräi. Tan ilhalu älki ja tällä huidi äälösate tan härihalla ja tietä just muudan galga. Mi autsuhan maidaidan siidu geätsäit. Das kauna betvis tai fattai birra maimun haaland ja sähti bet iäjä rääfis loodi ja scrollet. Ja mun tjuujuhan tai siidu ja dan nettsidu kun relevanta tai kun luoldalan kotna päiviä ja jäädä luoldalami. Naat alhami ja chargit. Mobben la dolaras ashi sunni gidan vasi ja dolaras maida sitsidan geh mobbit. Piirasi 6% norka ohpin vasi mobbema gukti golmida hidavit mansatst. Ja ei se väldigt ägi chalgi avahan huijollu ja jähkmehton ollu resursseja ruuda takker antimobben programmoida, mutta lihkele lohku lämmäs stabiile jaisjahkäi ja i år att det njätjäge. 20% taingella mobbio letse duodelas isormin juldaat. Ja 3% taingella mobbio ja lassimella faagalas hastelus ja vellis arvusanit. Letse mai sormin juldaat. Letse elgo oktavuota dan kasks ahtilego wahpi mobbioun ja man duodelas ja täyjä som smehtä ja sormet. Ja ei kuektumlat kuektloi käfsemlat lei lohku siiski ja sormet i etset. Kuhtel tjuede tjedjloi njälja. Kuektloi ofsoblo lei lohku kuhte tjuede vihteloi kuekte. Ja kuekte tuha kuekte lois fast lei kuhte tjuede kolmoloi oftsis ke sormet tjedset. Lohku nietsä, mutta datkella ilgas miehtähatille kaskamerelle kuekton blois, kehtainen liikstuu hyökkivaks, miehtä jäi. Tatilla nuotte puhka tain ke sormitsi ietset, letsi mobbijuvun. Mutta tutkan tjaiha, että mobbijuvun olmu tävi, mutta tuodelatset smihtet ietset sormet.
Skoululla ja opuslaabokte gärtnagahtun chovut ja gärtspjärrai att mobben i dahpahuva ja bissihitan just formation. Vait vassi. Padel vitsit. Vaihoasilla on oddavahpuplana dehalomusassi. Takueska vuotuapusi ja legustuvas ollis oapusa aigudaat. Taasle chilgiuvun kui arvu ja prinsiiple kustuvat norga ja saamiskuulain ja ohpufinalain. Ja faatmastedji ohpan piiras le oktadakkel prinsiippa. Ja tässä on chui erinomaisesti tasa, että maita ohpi kallik pias vaihkuit ja kallik väldit obsfastössä ohpan selvivuodessa. Tässä chui chielaksit. Tämä merkitsee, että tämän vaihaisilla opusla asuus ja tämä merkitsee, että tämän teksta oftast olisi ohpuplanen laabokti mieditä mikalkelle opussa sistoallo. Arvo ja prinsiip vaihaisissa kalkilla puotpedagogillisparkui volkasatsin opusas ja kalki päini opussa tambiaiviräisko ohpi hälkit skuuli tässä kun kerk jatkoskoulassa. No, oftalakin sähti tatsa, että kun min plan opussa det för att alla var skolvastit den vaihaisai. Ja det är principet det. Att man lakka i dahla melde min opus ja min planer. Toiman gärtnigas vuotta. Dahi täällä. Toiman gärtnigas vuotta. Galga sihkadasti, että ohpiinle archipas ja voida psykososiaalisessa skoulapiirassa. Toiman gärtnigas vuotta märks att vuokkain ja parik skolas la gärtnes vuotta chovu melde vissi ja dierihi päivkidä me mobbema viehka väldi ja vielä hämi ja sveilus. Tappidju toimi kun mobben formasuvu ja tällä lämmus kustuvas kuekte duha käsumlu räis. Porgimanu kuekte duha käsumlu räis. Mä näin voi kuolet. Kuulet tasa, että mä näin voi kuolla vuodun tänne tasa, että pissi ja puemasi ja parkat mobbimin skolassa. Ja tälle mun erinomaisesti chuihan tämän kolmalla artikkeli, koska minoriteetä mä näillä voi kohta chuvu ja praktisesti itse kulttuura, osku ja kielä. Mutta millä löykkitämme? Löykkitämme tähpuhua, kun olmui saani tehdä daut negatiivisesti. Tjuut snuppi väsuusede ja jälleen kvaliteetti. Takka dahpuhussaht läht kerdu hedji negatiiv dagut suusta. Mihan tietti, että saamite on joukku täyjä killai krova. Siellähän me ja tämän laakku suvuit. Oudumerkka tietti sosiaala media. Mutta maidai saami nuora ja änkillä olemus ja killai siellähän me. Ollu nuora pääsit laukkidamme just pedet zoggoli käfti. Millä gifsida, millä mobben. Mobben lägoo laukkidamme shadde systemaattisesti ambirasiskosta haadju loovi rääfis leva ja ziegga ja gos räävis olmut ja mieluahpit ei bissitan. Puhkas kuulas ja ziehkis kallik tiettimi mobben läämuolle toima ja tämän vaihkusei. Mobben lää negatiiva dagut oftast he olusin nuppi vasta. Negatiiva dagussa lähtee ontumerkka ditti foinjashäpmi, pilkkidäpmi, fysiolosuauhäpmi, ja huskon, tjektsan, hoikan, piilidissu aunasi, ta sähtellä tiitumielläs olkustäpmi, posteläpmi, kootsadäpmi,
ködden sähtelemään. Negatiiva kielä käy hämmi. Namma hämmi. Täällä huijolussa kehots naama. Tammelta makkara hämmisisellä. Jos sille dahkan jo ei tää erinämys. Ja tällä älki bitcheri tässä naama ja sähtätä naama vajut. Mitjuovussu mielestä jälleen näin. Negatiiva kommentaarlet. Negatiiva daut. Maita sosiaala median. Negatiivilla selgipäisarnun lädäväläs. Roomis ruumaskielä ja gärtstaat. Ja dakkerat i tai vaidinge. Mobbin lego dagut tahpahur täyjä ja kuks äikibatsella. Ta himiakstan siama tätä niikaaga bissit, jos tuossa käydä okti. Tämä kalli bissit liikä. Ja mobbin lego songi väsiä daavi saatte varjelighetsdaavi vasta. Tässä lähtee faamugorri maktförhåll läbotnjut. Storudaada ja aidafus. Tässä lähtee maidan daafus, että tällä ei ole aukku tähän. Jesus kähtsit ja mobbit tähän kivsit ofta ska sohpi. Ja tällä muuten mobbiajit. Kehälki formasit nuppi olemme härki vuoda ja raasis vuoda. Ja tohpi ja afkastalle tai atsis tähänkin väldit faamuta ja faamustalle subatselle. Dan sähtsi daksikke och appegia ja älä ohpiektuja. I tuossa bere ohpi, mutta maita ei ohpiektuja. Tämän liavgovalde människan sähtibät lokjambo tambira att det blir mobbel. Mutta blicka mun haalan tambira. Det tror ju han den sidan. Mutta tässä on maita ja sähtä lokta. Ja den maita nu att tässä on maita teksta ahpandes skivalda. Mi heive ohpida. Ja tässä on vielä vargopistat. Och han har kärlek sagt att datcha till skollokaler får att göke och appisa både till i skolas. Just all mobben i chov just dit och minst det här just det negativa dahkulla. Ma ju appi väsi har ilet das bestion. Det där mobben där hilavkida med gå hädusta då är man ju bara nuppi olmo. Ja det hibilia så aumasi. Och appi iäjes väsi hus. Miedida mi suuhiadusta ja luavkidahta ja suuväsus kalgele huodundan merstalmi. Jos mi klassikalk olahit aigmusa mobben kät skola. Det mi färt haimakussa maidai oppige mobbit. Ehkä sin stigmatiserat. Och jag delar songi mobbe. Dahi delar songi husku. Dahi delar songi suhta. Ja olkustit, minä kalkasu stigmatiseer ja äkki olkustit. Ja nsatit tahil rekta, mutta lihkä siguossa lihi anjas, jos la joaukku vel doebälde. Mi färt muiti hati sillä määnä ja nuoret. Ja ei alus mietsi ädde vaihkuussa jetset auin. Prefrontal cortex edä hjärnparken. Dahi nagförloppsplan ja aini vaihkuussa jetset dagoin. Ja taas ja daldillilla hui tehalamus. Ja maita statuskidjulla duodalas ja olluga paljon hiedjagaart houkubella jatkus. Takker sähtä viidan hirsad stora stressiin duodalas vähtisvuotta maita ei sitsida, mobbiajida. Täällä paljon stora hommaa bara gärts peräätä sun färdig muitti mobbet. Ja bissutan jatkus. Jähpikehtä lihkä juekas olisolmais reflekteeri ja kiittäväs tanja. Att värnemat och apedjit
ja skoulabargit oinesin mobben lähten voi ja bisseetsin. Ollugat ollisolmois helponat tanja, mutta ollugat mai beuta amdasi suskia mobbietje. Mi färt tiehti ja dohki hat lövkida mea mobben kaunu, tan ohtsa ja tan bissit. Tuuli Pettersson muisteli, som gilla imana ja nuoriskoulussa vätsitettiin stora aggressiva kantajohko ja että se on otnadan vielä palla takkar kantajohko. Det tjejhuvuga att se on gimoppe nuppi olmo darpsa davalla tuoria eräin. Tahi no täyjä tahi täyvällä saattu okto olmus mobbe ja gifsi ja nuppi. Se on darpsa dastu johku, mobben johku. Täyjä mobiajis vailu empatia tahi son no mullakin näski balla massimis haamu tahi kuulivas vuoda joukkui. Sähtä, että se on ies olkustuvu. Sähtä maja, että se on iesllä mobbijuvun tahi mobbijuvu. Pelego jäips tjelkas, että maana ja nuora johkut sähtä taak häsi mai täyvällä tjlivtsi daakan okto. Le ollu älkik let bahadahki ja daak hisrus taui järäi vasta kuulijat ollugat farlaa. Tahunna jäänä mitä tjätä, niin sähtä daakat, tää ei rekta. Tää vaitu tän ollua le farlai. Loobelagen taakkaminnan dao. Legitimeeriminen dao. Tässä aitella haatte sonne takkergille muhtimista ideaala ja stora rollmodella ja odukova. Kun Oulusat läffarulai taakkamin takken verdai, det Danielain ots fasta suorana. Tai pulveriserio, nuotta da hiljasat oskasolmutueken. Mobiaji raaka jäämi motiva. Si oot puolmi siinä mielessä läfuotni. Erlaan ja ärttä normsken mobit. Si auhi sudanja. Motiva doima dalle teudakke tohke jäämin tahida aggan saatte loovelaudjen taak mobbima. Ja dalle maite siivelas vuoda doudu vaidu. Tahtan la suu jäjäsiva, että se on mobiu. Se on tahkan nuojana tai se on jäänuojana. Tackar också så ainu jafkus oltia ja nanne maide relation ja chanasta i mobben jafku asvaldi kasks. Kun tahpavu systemaattilaksi ja kuks ägibatsel, det olmuski mobbiuvu uhtsiduvу dusse davverin, millä fueni ja unnit arvosas mobben jafku asvaldi jäktui. Skolefäket tackar jafku ästadi shaddamis. Varg relationen, täyjämuolsi huahpun koinniin, ja sähki ja sit oksasrutiina ja tai chaukai tuolla pottuin, vapusillis ja dak jahkasas sosiaaligelbersuola plana mai chaukai chuvun sähtilä takkar barkut. Ja tai viedä mun haalan huijollu ja huivuilatsit pohtimaanne barka, kuektenun bloa. Kuektenun bloa päivä, kokmanus. Mun haljan ofta mobben voi erinomaisesti tannu kun täyjä manna opetji ja vähnemmin ja skoulubarikin raadara vuolille. Ja i formasjovuärki ja tanne ja maite tanne kun missä stora lohtamus ja jahku oppidakin min charmiotslet. Sosiaala, mofta, viehkä ja positiva. No, ennars lökida med mobben tappa huvuge chikusis ja lävähtis huomasit ja tanne mai vähtis pissit. Tackar mobben täyjä information kun opheji arvostelladan läkstallamin tai köddemin tai kun ahpi hei tiedit mitä tahpahua. Tannella tehlas att ahpi kalk tiedihis jos oinet ja buhtut ja anjas pissit jos tansat. Ja tanne kun ahpejist ei oanja tai läht ahpan sähkiust tackar bjäktilis sainaikäts mobben voi. Sainaikäts tjeus mobben voi färte tärkilihe tjeunlas sohpipiirisis nog ja ohtst. Tanne kun tahlia sainaikähtä ja tjikusat. Mutta taas muhtun iimaslas
ja chiusrituaal. Ta sähtelämme automerkadit ja ta häälystjät mi jaskuta ko oktobuata siisa. Tällä sähtelääti muhtimalla laabui tjuahkisi oktobahtsa alkupealai. Sähtelä negatiivuus ruumaskielle ja getstat. Sähtelääti fjäskadis siltpikts ja lafka eri ja he dobbeliden suuskas suugen ja aikolkustit. Jorgalissumis jälki. Chalmi jorgt, jos on jäänä maidea, tai jos on datcha joida fastida. Ja tällä nuottasi muhtimi puolesti ja järvahit. Tuossa gälas sin paus. Ja gälas sin jafkus. Ja da hibodio melde makkerge oktsastoi maide. No, mi sahti tahtsaattisi joekilakka jaskarit. Chai jahti ton, että nubbi tahti ton kuules järväi. Tästä mä vielä naamuja, että olluka siske mobbi tämän voimelta, että ophedja ja ära räävisolmi chalmi, on hui positiva muottagat sociala empaatilla tjustihlatst. Ja tämän sähtä meille hui vähtis jähki, että tähpäivä. Ahpikä kille ei saanekets mobbima, säht vaasihit. Ati okta i skolebergs sinkuin haala, valda okta vuoda ja oftstalla. Mangi tahpovat si ofta bergis äille maidi ienaan tahi oftankin olmukuulhalan. Kun tahpava kuhka, desi toudugot hitset vuolit arvostas olmocin ja juutsiskot haatisi ansasitan ja haatisi ei aapuhlan härkit ja ollu jäädä ieskritiikkalus selkemus ja juurdat ja riadiskot. Semmas lämmö nu att jos si ei määtetään pissit, jos vi lägger ohpamuodan tahka, te daama iesältsillä losenuadi. Ko indangen aut, kan mun fältlä oba fuenis olmus, ko indangen aut. Tähkä löövkidä meidän mobben kalkea skola täällä suojan palvelus tjovulit. Ja dat tjovla me kalkea pissut tässä, kun mobben ja fatmusstruktuurilla nokan. Ja det luktar ära, vaikkikos millä mai hui vattis huomasi, josta niin iljakkootsujalta vapäitsi tällä ködden. Muhtuna sillä min mielestä suotstallan humor. Mutta humor ja suotstallan sähtä mai tahpuvat negatiiva hämmis, vaikka det halgutsalma ei joudugallu. Ködden ja aibstäväläs nuoreikasks ja maita ei räävisolmikasks. Ködden sähtä liava ja saad laavkidämin ja mobbemin tantaafus että köddi edji aalu ja jueke oktavuos ohtsa ja kommenteeri nuppi olmus peelimme kiavaha sotstalan kalvun ja pilkun. Täyjä tuomalla vielä tatsat. Mun tosi köddiin. Ja älä soit läski ja köddi edji lokti statusa jafkus. Tälle vattis tulk ja ainit laavkidämin mobbemin, kun köddi edji han ledävällä tjumofta. Som modja ja jällä positiva. Jag ber inte ostillas väl suektugen kommentera. Tällä on köddiä jirahkada miele ohpis koova miili tuota. Oapa hedji galgele koodsialdi takkel voi ja tjuovuliagu oktai tahja muhtumakke killa ei taan davit ko ja davit ja empuko jäärät. Tällä digitala mobben. Digitala mobbemis läkjäddu hedji aggressiivuja tahi vaaselas siellä hedji tiedot maille aikamus lähkusuhti ja vaftikahtit oftskas olmu tahi jafkui. Digitala media ei pakta. Ja tahti joskin jännäs tähpähuvaa sosiaalimedia ei pakta. Oudmarkaditti Snapchat, Facebook, Messenger, TikTok, Instagram. Ja mun inte kaunoikka appahin ehtä joudsama fältseosplatformai. Mutta da sihkari kaunoit.
Toppisaht jafkuja se ja bod ja ekskludeeret. Jetset aikomusa ja tammeltamais käsi hälihtoko. Ja tietysti tälle muhtimat olkustuvuit. Jos tällä aikomusa, että sen pahtsikahtit. Digitala mobbimis läpi älimahajat ärbevirras raavkisuhtimis ja mobbimis. Ja vuostuslia, että tässä ipiässä ere. Ja tjuabdus illa log erge, että niin kuin äänas sosiaali oktuvuotta nuori kasks puhuva sosiaali media ei bokta. Poutuusa, planat, tjäihin mai pariga, tjäihin mai olahan. Hällystit jäivadit. Tätä puhua faktiskt sociala medier bokta. Ollu jämpuko mesta gå fysisk. Mutta tällä aips luontelos vassi nuorai arkapäivässä sociala mediat. Ja numpilla anonymiteetta. Anonymiteetta tjuhtsadan lakaattel ja älki gravva mobbet. Koi aini nuppi. Ja idarps aini muuta tjuhtsa suunnikin mobbiu. Mobbia jiuani makker vaihkuus liat edstaavin. Sonkin mobbi isätti sihkarit jähti kiilleeksi jälkeen musi avstan. Jos tällä anonyymun latstan takaa. Ja kuolmalia, että aina tuossa kehtsit, tässä fyysisesti piirasiske hoidimai mobben offer gilla. Kovat, jälkemus ja filmat juoduvui miehtämäimi. Tässä sähti toppi juoda, jos vel govel mobbenilla nohkange. Ja tässä sähti oidjutakel geddu hedji juodsa husa. Suunja kiidan läväsihan. Jäljellä, että digitaali mobben älkipus sähtä dokumentaarit. Ja vidare otetaan ilmuälki fuonasit. Vahpi färti ies aktiivilla tjäihin ja muistelitan pidä. Tällä oktavuosilla vielä naumuja, että väänämä räävissä on täyjämä iedellä saat fastusi ja gootsuihin ja almu sosiaala median. Ja antaa för sig lähnu puoli roll outo kova pajassanti puolivaita. Ja tällä vieras miehtetään pidä. Vahpi gimobbiuvu ja olkustuvu servevuodas. Lähtö skolas, sociala medier tai muu servotas. Se on niin haatsipas. Ja puhuis suu naftsa skolas ja apostillalla suos. Man tasatti turku mielohtidis ja ustibit signaaleiden satsego illudit. Ahtanussat ohpat stuaka ja härjälle nummu kalksi. Muhtama häihäliskuuli velkisat. Arvosääni niitse ja sähtämassi hollu ohpu, pensiomus sähtäsat stora räikit. Ja tällä hiäpät vuotta. Hiäpä vuotta sikki mobbiuvun nuuri ja suunnikille mobbel. Mobbhuvun nuora juudsa jällä kuhkea kuulan, että mobbelina sujed siiva. Tai ei tuossa diitä, että gauni hollu mobben muistelussa, mutta ei ollut muistelussa siskellä mobben jäälä. Ja tällä sormen vaara teoskea. Oktonas vuotta sosiaali- ja relationilla svähti suot sähtet. Si balle sosiaala dilla suodain sähtet. Saat nuuhata si ballet. Koska oli kjärä olmu ja aamas olmu jäiveitä ja oftast pallat. Ja sähtellä nuohata si tulkui pois sosiaala oftast olema vaaralaudjen ja puhka hälissu hiedostit. Olluga torvasti kärmir, kuitenkin tarkui vättistoltui ja muistui. Ja tällä mobbi jätjissä aggressiiva lähten voi obdidit. Laasolmu jäktui te voi jätjäs. Ja vuodas väänemi ja maana ja goin jäktui. Ja tässä sähtämä ei tietysti kriminaliteetta puolusin. Ja des me kuulemme maidaan, että
toiman gärningasvuotta aktivitetsplikten. Illan tali rihkujuva, mutta hiljan talle väl Gustavas samaan skoulassa, mutta dekkar i satte på täältä lohpi tällä för toiman gärningasvuotta aktivitetsplikten tvåvut. Lihkä jos vahvi tatsaa, että se on ihääli, että tämä on kalliga barkmaidea. Monakon viehäs tuossa kuoska hit, että mua fuomasi lövkidämiä mobbemaa. Ja de vissan strategier, mutta de blir bara en på vahtevakstalle går inte bra på golfmanus. Mua fuomasi lövkidämiä mobbemaa. Därför för att löktinsatsen ska vi hvordan var för den tjejhet. Löktinsatsen ska vi sätta häkin tälle gaigo formasit lökidämiä mobbemaa. Tällä raakon takia gaajalla on hastili saastelma ja idusse fasti jodahi i. Ja den satte Charlie hoppien kanske alks skuktiman ja kanske oktiman. Kun ahtisle laas ja positiiva relationer upphäjtse, det on alkibo muistelema jo aina ja väsiä ja misut ja altsle on has skolas. Ase ja huksi laas ja positiiva relationer vanhemmida maibärillä rutiina jo alkuskouluja ei räis. Kun mobbenasi formasuvuudella talle jo laas relationer sais. Kun vanhan anna täyjä sonkin muistella skoolia, että suuma anna tähän okta järjemmänä mobium. Tällä tehdas, että suusle luottamus opheitse ja skooli. Ja tämän blir sahtaa luoktaas. Ja tässä maidai vanhemmilta sikidalgili ja samgili tämän blir mobbemabida. Nopilla att mi sahti kärnkahti hoppi muisteli hoppeje rektori dahi vanhemmilta, jos oin miel hoppi käkillä negatiiva daoi. I tjalahit oppi iskademme otki gukti jais. Dahlia maitai skovi valde dan nätsits, det luoktin oftas nätsits, det besattva oppi fastidit kajaldaja. Mutta den satte Charlie ja automerkaditi chakchat ja gärtställä, että maangallisit gipsiduvu ja gärtskidda kulla bargan mohti näikin ahvobida sinne ateliaudalle nookan. Tahi nookamin, tahi unnun, tahti mobbiedji lohku, tahi mobben lohku. Ahpi saht hiedjumai biaktilit pissihit mobbema. Tjähkis johkus, niissä näppä ahpandes jusivalta dramatiserin pihtä. Mä ei sähtä härihalle, niin mä ei sähtä vargat tanoktuvas. Ja tällä lai odda ofta sparkuvitinen barkakuat ja dajasahit. Mä sähtlä meldi ääkin kuaiku voimasit vissi heästeli mobbemaa skoulaaribels ja tämän pidän mun haalandalle vahtavaksi. Vissa strategier. Jos i formasekt skolas mobbema, det läkti doiman gärningas vuoda laabokta gärningahtuna vissis jammas. Läkhaga vuodi vahtavahkui. Tässä kun mun luoltalan nambida, mutta vi fattar bäcket om vissi kotka.
Ja tällä erinomus tehdäs suektyki killä lääkkidämiä mobbima, mutta maita tehdäs suuda ja siinektykiä mobbit. Det kalketan tutska laaboi. Ja det kalkelle pissahan saastiamme. Tällä takia erinomus saastiamme. Saastan vaikka mi chovu tihtun julkautus ja prosessa. Mä se takia vuoda ja mi fatmasta sihke oppii, sierra ja okto ja juafkumi mobbe. Sierra ja oppi vanhemmi, sierra ja ära dambirra. Aiku älin ruulan muisteli tärkelit ja aipas konkreettilla tälle otsenbloapäivän lämmäns. Sonne professor Stavanger universitets ja tuskan challanologi mobbe mobila. Ja det kalke täppo tjovulem. Ni dokumenteeri Giasla Majots fastaspark ja Milja tahkun ja moo. Ja tässä oli toimeplana. Toimeplanalla raakadun tänne toiman käännekas vuodulla. Milja vahti suota. Mai toima bio kalki tjövdit. Makke toima bio i skolan planen. Moo kalki tjovla mda puhut. Kuasta kalki tjallhut. Kelle ots fastas tjallahit. Ja kuasta kalki harvustallut. Tähän oktavassa hänellä mai naamahi hahte muhtun mobbenashin la no duodra chatilla darbo käsit skooli ära profession jofku ja tego tiedosvuoda diffsara sosiaalopedji manaisoitselus pedagogai vierasterapeuta ja sosionomai. Tambirella mangimus ja ideattuva mangi sordigidella hosain ja chodjuate skoulalle käännegahtun bark mangafagalatset oftast både konkreta asia enkelobjekter. Ja både muslichiga att skola ja skoladärpsvår palvelus asefchiga la fagalas ja strukturelas oftsparko. Skoladärpsvår palvelus storemus ots fastusläge att ofta skolan ja vähemmän diksu ja falla hättivehki oppidegialla pääsiän mobbemaa ja dahi eja mobben ära ja därpsi tjolla med danektu. Ja skoladärpsvår palvelus on iltsaanut makkelge aikitavaliin ja nohti son sahta palka aikitavalla olkupeltä. Ja peruskähtätäs muu aikitavalle. Ja det kalke jatkit vahpupiirissä puodidit. Relationulat lähtet. Kukset relationei oppii ja vanhemmi ektui. Ja maita jätti ohpi halki ohpas muut. Ietsä kaska. Ja härjäni tohki kuuda kuimi. Sosiaalgelbla suolan härjihallut. Ja mun haalan maita ei vahtavaks. Tai fridjebottu rutiinai, aposbottu rutiinai. Ja mua ja raakkai hoftas raakkai plana missä te chovut kun aiku valko vahpupiirsi. No, eli det. Jälle tjöhkägessu. Mobbenilla negatiiva dau oulusinta he oftast nuppivasta tätä täyjä guks aikibatsel ja songi gilla mobbema isät ieds svarilitamasta. 60% Norge ohpin gilla i luoksuhtumaa ja mobbema gukti golmida hidavi manosatsit. Mobbemissa duodelas järvestas vaikkuusat. Sahtlat automarkadit i psykolosvatssuot, pallo, depressiona, aggressiva lähtemvoit, sahtasat kriminaliteeta ja oktonusvuotta. Puhkaita kalkelle tjelkas mi mobben liä ja mon hämmistä sahta dahpavut ja dan vaikkuusai.
Skoulalla laabokti käännykahtun fuomasit ja bissi laukkusuhtimaa ja mobbimaa ja päivällä tsuparka vahvubiilassa puolidit. Tällä tjumus läksudaida käthäli kähtsi tjuutan. Att oppion oftast definierar min mobben lää, målet toima ja dan vaihkusai. Raakade koppion oftast sähki ordnilla njolkadusai ja vaihkusai rikkumis. Alkahit nollitoleransa. Kätnegahti hoppi diedhit rektori ophetse vanhemmita jos oin mobbema. Wahpit ja wassin skolas hervuas ja servu. Mut dock precis lä huoikhuolat joskin, mutta maita ei käännegasvuolat. Outomöhkedi till lä oppiin käännegasvuota tiedähi jos oin ja väsi laikkidamia mobbema. Mutta oppihäjit kalksin tiedähämmin tuolas väldi, mutta oppi färti tehti ja mahti ja muisti pai mi lä mobben ja dan definition oudelko sagt fuomasit ja aini mobbema oppijuafkus. Tässä tahtaa tietysti lähmäitä jo asiin lähten ja orjuolkausen. Tämä ei päälläkin ampuko vihta on ja lähten juolkausen. Tässä tahtaa jokin ahpi tjällä lihkumassa muistella, mi muunjalla tehälämus tuo ja muunjalla tehälämus tahtaa. Sahti vaikka hoftas raakka juolkausen. Mä välttä vuutti oppi dadpui. Ja tälle julkaitus satsin etsät ja tälle jäännössä tout ja optit vastaus tai jobut. Maittain julkaitus ei rikkomiskalkabet sieltävit. Makker vaihkuisi timmeläs heivi, jos sähki on ja lähti julkaitus ei rikku. Jos ei ole heivi, makker vaihkuhus, että koit färtbits tjelga vuoridamus ja gaibaus ei tuo päällä. Mi vuoridiha te lähti uvujuvuit. Mi avtjuhimmaidin bitchat zokti mobben charmglasai. Ja ohtsa mobbema skoulassa ja siellä vuoskos nuora juostit. Vahtevaks tjujuhan ohtspargu rutiinade ja resursseiden jätsits. Ja kirken man lakeda sähtlä häykin koigu huks ja aasiklaas relationer fuomasi pissi ja jästi häykidämiä. Ja mobbema tähpähuumisilla on skoulassa. Mågal kvapuspotut, må sähti ja kaksi kvapuspottu ja fridgepottu rutiina läht. Dastuasa hiha hyakkiplana massa balvi visut tai rutiinen mä sähtlä häykin. Vieftelmahti vahva piirasparku. Tahto aima dalle deodakke dokumentationen ja sihkeras tahto vapuslaka mobbemaektui tjovujuvu. Plana ja visuella tahmiaksa. Että oino. Planami oinos jännis. Ja mai puhkalla lämmäs melti raakadaman. Ja muistuussan ja alekki tjovu ja tahkeätne kahta jämpuko tahkeä planami ollut loodas. Mun autjuhan tin scrollidat oftas. Laktin oftas nähtä sidui. Ja tämän kaunvettet. Ties ainibäthat desla liavkat, ieskuiklaan liavka ja faana ja laivueltela. La viistu tahmai mun haalan tässä sahti bekteoske aines luovitan. Ja kähtsit ja tjovutanella. Mutta mun viisut tai pidä muistella vahtevaks kooda plaanelle. Komi aikutan plaanrakkat. Tälle mun kihtä muu siis ja saavan, että mi aina laffassa. Kaikki minun luot. Kiitos.